Hei! Tässä videossa opit, miten voit puhua sujuvampaa suomea 30 päivässä. Päivittäisellä harjoittelulla parannat suomeasi askel askeleelta. Kuuntelet helppoja lauseita ja toistat ne heti. Sanon jokaisen lauseen kahdesti, jotta voit harjoitella aktiivisesti. Jos treenaat muutaman minuutin joka päivä, näet nopeasti edistystä. Tekstitys auttaa sinua ymmärtämään. Oletko valmis? Minä aloitan päiväni suomella. Minä aloitan päiväni suomella. Mitä opin tänään? Mitä opin tänään? Opin uusia sanoja. Opin uusia sanoja. Toistan jokaisen lauseen ääneen. Toistan jokaisen lauseen ääneen. Minä sanon äiti, isä, veli. Minä sanon äiti, isä, veli. Minä sanon 1, 2, 3. Minä sanon 1, 2, 3. Minä sanon punainen, sininen, vihreä. Minä sanon punainen, sininen, vihreä. En ymmärrä tätä sanaa. En ymmärrä tätä sanaa. Ole hyvä ja toista lause. Ole hyvä ja toista lause. Minä käytän suomea kaupassa. Minä käytän suomea kaupassa. Minä kuuntelen suomea arjessa. Minä kuuntelen suomea arjessa. Minä luen muutaman lauseen. Minä luen muutaman lauseen. Kirjoitan 3 helppoa lausetta. Kirjoitan 3 helppoa lausetta. Harjoittelen joka päivä 10 minuuttia. Harjoittelen joka päivä 10 minuuttia. Minä pysyn motivoituneena. Minä pysyn motivoituneena. 30 päivässä puhun paremmin. 30 päivässä puhun paremmin. Minä teen päivittäisen harjoitukseni. Minä teen päivittäisen harjoitukseni. Minä puhun yksinkertaisen lauseen. Minä puhun yksinkertaisen lauseen. Toistan lauseen vielä kerran. Toistan lauseen vielä kerran. Minä sanon talo, asunto, huone. Minä sanon talo, asunto, huone. Minä sanon mennä, tulla, tehdä.
Minä sanon, mennä, tulla, tehdä. Ymmärränkö tämän lauseen? Ymmärränkö tämän lauseen? Kyllä, ymmärrän sen. Kyllä, ymmärrän sen. Joskus en ymmärrä kaikkea. Joskus en ymmärrä kaikkea. Pysyn rauhallisena ja kärsivällisenä. Pysyn rauhallisena ja kärsivällisenä. Minä ajattelen arjessa suomeksi. Minä ajattelen arjessa suomeksi. Minä kuvaan, mitä näen. Minä kuvaan, mitä näen. Minä käytän lyhyitä lauseita. Minä käytän lyhyitä lauseita. Joka päivä olen varmempi. Joka päivä olen varmempi. Mummoni on vanha. Mummoni on vanha. Tyttäreni on nuori. Tyttäreni on nuori. Minun taloni on iso. Minun taloni on iso. Minun asuntoni on pieni. Minun asuntoni on pieni. Kahvi on kuuma. Kahvi on kuuma. Vesi on kylmä. Vesi on kylmä. Juna on nopea. Juna on nopea. Bussi on hidas. Bussi on hidas. Musiikki on kova. Musiikki on kova. Huone on hiljainen. Huone on hiljainen. Suomi ei ole vaikea. Suomi ei ole vaikea. Päivittäinen harjoitus on tärkeä. Päivittäinen harjoitus on tärkeä. Virheet ovat normaaleja. Virheet ovat normaaleja. Joka päivä olen parempi. Joka päivä olen parempi. Olen kärsivällinen itseni kanssa. Olen kärsivällinen itseni kanssa. Minä asun isossa kaupungissa. Minä asun isossa kaupungissa. Vanhempani asuvat maaseudulla. Vanhempani asuvat kylässä. Minä työskentelen toimistossa. Minä työskentelen toimistossa.
Minä pysyn kotona viikonloppuna. Minä pysyn kotona viikonloppuna. Minä ostan tuoretta leipää. Minä ostan tuoretta leipää. Tori on tänään täynnä. Tori on tänään täynnä. Illalla katu on tyhjä. Illalla katu on tyhjä. Nousen aikaisin. Nousen aikaisin. Syön mielelläni vihanneksia. Syön mielelläni vihanneksia. Minä urheilen 2 kertaa viikossa. Minä urheilen 2 kertaa viikossa. Tänään aurinko paistaa. Tänään aurinko paistaa. Huomenna ehkä sataa. Huomenna ehkä sataa. Tapaan ystäväni puistossa. Tapaan ystäväni puistossa. Minä luen mielenkiintoisen kirjan. Minä luen mielenkiintoisen kirjan. Minä opin suomea joka päivä. Minä opin suomea joka päivä. Minä kuuntelen suomalaista musiikkia. Minä kuuntelen suomalaista musiikkia. Kirjoitan lyhyen viestin. Kirjoitan lyhyen viestin. Tavoitteeni on puhua sujuvasti. Tavoitteeni on puhua sujuvasti. Pysyn kärsivällisenä ja rauhallisena. Pysyn kärsivällisenä ja rauhallisena. Näen edistymiseni joka päivä. Näen edistymiseni joka päivä. Minä en pelkää kielioppia. Minä en pelkää kielioppia. Minä opin säännöt askel askeleelta. Minä opin säännöt askel askeleelta. Kielioppi on looginen ja helppo. Kielioppi on looginen ja helppo. Harjoittelen joka päivä vähän. Harjoittelen joka päivä vähän. Eilen opiskelin suomea. Eilen opiskelin suomea. Minä kirjoitin 1 lauseen. Minä kirjoitin 1 lauseen. Minä kuuntelin podcastin. Minä kuuntelin podcastin. Minä puhuin ääneen. Minä puhuin ääneen.
Minä tein virheitä. Minä tein virheitä. Tänään opin uusia sanoja. Tänään opin uusia sanoja. Nyt harjoittelen dialogia. Nyt harjoittelen dialogia. Huomenna jatkan harjoittelua. Huomenna jatkan harjoittelua. Aion harjoitella joka päivä. Aion harjoitella joka päivä. Aion puhua suomea sujuvasti. Aion puhua suomea sujuvasti. Luotan oppimisprosessiin. Luotan oppimisprosessiin. Katson sanan vielä kerran. Katson sanan vielä kerran. Tänään opiskelen presenssiä. Tänään opiskelen presenssiä. Eilen puhuin perfektiä. Eilen puhuin perfektiä. Huomenna harjoittelen tulevaisuutta. Huomenna harjoittelen tulevaisuutta. Minä kiinnitän huomiota sanajärjestykseen. Minä kiinnitän huomiota sanajärjestykseen. Minä opin, että suomi on looginen. Minä opin, että suomi on looginen. Minä en luovuta. Minä en luovuta. Joka päivä ymmärrän enemmän. Joka päivä ymmärrän enemmän. 30 päivässä puhun varmemmin. 30 päivässä puhun varmemmin. Todella hyvin tehty. Harjoittelit tänään taas askel askeleelta. Päivittäisellä harjoituksella lähestyt tavoitettasi joka päivä. Sinun ei tarvitse pelätä kielioppia. Tärkeää on, että puhut ja toistat säännöllisesti. Pienet harjoitukset joka päivä ovat vahvempia kuin pitkät tauot. Pysy johdonmukaisena 30 päivää ja näet suuria edistysaskeleita. Jos pidit videosta, anna tykkäys ja kirjoita kommentti. Kerro, monentenako oppimispäivänä olet nyt. Tilaa kanava ja harjoittele taas huomenna kanssani. Nähdään seuraavassa videossa.